Ay, qué rude. Silence. Hello, Silent. hello. Better. Hey. Flatass. No. Silent. No. Hello, hello. Termina de cogerme. La terminé. Va a ir que me. Ül hádago. A vitó Jace bin. Älä kato, kun ruskata vasemmalle, se tapetti joku. Ok. Sun vasemmalla joku tyyppi, se kuoli just sun oma. Just siellä. One enemy remaining. Hyvä ruusu. Their teeth will chatter in the cold and dark. Hello, hello. In the cold and dark. Ei mä kyllä midiin mennä. No minne sä oot mennä? They are mine. Mä en tänne. No meepä sinne. Bring them down. Bring them down. Bring them down. Where are we? Find you. Enemy A. Reloading. Sleep. Enemy mid. Kuolin ääni. Miten sitä yksi meni? Mun takaa, Rusus, niinku sun vasemmasta. Mun takaa. Missä mun maa? Vaikka siihen, kun pehmii mua selkä. Tapettu! Mä sain mitään. One enemy remaining. That's going to leave a scar. Puppa duppa pippa puppa muppa. Nice work, love. Niin aivan. No. Pipuli puupäli. Vii. He said. Mennäänkö väli nyt tonne C:lle? Aka. On my mark. On my mark. Ne on kaikki muille jousi. Silence. Nyt ei mennyt ihan niin pitkälle kuin olisin halunnut, mutta... Ok. Removed. One enemy remaining. All men killed. Oli niitä spawnen. Miksi se on juutikä? Last round in the half. Se oli iso mulla. Oho. Iso mullukka. Oi vittu. Kunnon strutsin muna. Mitä vittu? Haluaisit sä mieluummin, et sulla karmaa? Tai viiriä sen muna? Kiitos. Mikään oikeastaan. Ei mitään munia allekaan. Thanks. Good. Marked one.
Vittu! Mä latasin vain, koska mua oppii. Miks mä olin tyhmä? Täällä on yks. Eikä siellä on jalanjälki. Vittu! Ammon ruus läpi, pora sen läpi. Pora sen läpi, slowdin. Olemas. Ike. Tää tulee se taka. Taka. Slow oppii älä kurkkaa. Harmin paikka. Level 1 olen tappanut. I dead inside. Jep. Se on se aika tappo. Jep. Switching sides. But no one is immune. Mä me ampun jotain päähän. Ai niin, oho, mutta on oikein defenders. Yksi eutanasia, kiitos. Koet yksi etana. Yksi tulee tänne alle. Täällä on kolme. B-llä, B-llä, joo. B-llä. Eikö siellä? Vittu. Tein se damaa omeni ja 55 damake omeni. Tein olla damaa omeni ja 55 damaa omeni. Spike planted. Tässä damake, mutta mä oon osunut siihen kertaakaan. Jumalauta, onko se nyt vaikea osuta? Se on sinun kaveri, joka söi sen. Match point. Jet revive me. Jette. Mä itse voisi ostaa Le Toisin Päin. Toisin Päin. Jepulis Pepulis. Ne kyllä varmaan smokee tämän, mikä on vähän rasittavaa. Oops, sorry. No. Ai smokes tuon. Okay. Aala. Tarvitsin vähän apua. Mulla on vaan Marshall. I'll find you. Voi vittu. Perkele kun nää vaan teleporttaa. Bring them down. Vittu, mä asuin ohi tosta. Joo, mä asuin ohi sit kaksi kertaa. Dead inside, melkein ensin. Eikö mä asuin siihen kerran? Joo, mä asuin kerran siihen. Whatever happens, saa kiinni. Don't panic. Trembling is bad for your aid. Joo, oli vähän tyhmä idea. Ottaa Marshalli. Mä menen tonne yskynä smokessa kuitenkin. That was my bad. Little oopsi daisy. Oopsi babsi. Bibsi boobsi. Stay focused. Jos tämmönen initi antaa, niin ehkä kannattais vaan antaa niiden ottaa yks saitti ja sit retakea se. Niin. Jolla. Au, se ampu mua. Siltä vaikuttaa. I'll find you. Mä wallhackasin tosi ennen läpi. Vittu! 116 yhteen niistä omenia, joka tuo saa.
Skata. Miksi se teleporttas tohon, se näkee sut? En mä tiedä. Spike down A. Mä voitte. Defenders win. For them at least. Turkish Elitation. Hurraa. Okay. Match.